Kertoisitko seuraavaksi näistä Gazan tuhoamisen aineellisista vahingoista? Joo, tässäkin statistiikka on tietyssä määrin määrittelykysymys ja eri lähteet antaa jossain määrin erilaista statistiikkaa. Eli useat eri lähteet vahvistaa, että Israel tuhosi kaiken kaikkiaan 160 koulua, noin 4/5 koko maatalouden tuotosta tuhottiin, noin 1,5 000 tehdasta ja työpajaa tuhottiin. BBC raportoi tämän hyökkäyksen aikana, että noin 20 000 taloa vaurioitu erittäin vakavasti, ja noin 4 000 rakennusta tuhottiin kokonaan. Noin 50 000 gaasalaista jäi kodittomaksi, melkein 500 000 gaasalaista jäi ilman juoksevaa vettä. Lisäksi Israel tulitti YK:n installaatioita, YK:n työntekijöitä kuoli useita. Israel käytti valkoista fosforia siviiliväestöä vastaan. Ja esimerkiksi just aiemmin mainittu yhdysvaltalainen ihmisoikeusorganisaatio, joka on ehkä monien mielestä yksi monien mielestä arvostetuin ihmisoikeusjärjestö, tämä Human Rights Watch, niiden mukaan Israel käytti laittomasti valkoista fosforia siviiliväestöä vastaan. Yksi Goldstonein raportin tutkimustuloksista oli, että Israelin asevoimat tuhosi puskutraktoreilla tämmöisen kanatilan ja tappo samalla 31 000 kanaa. Tuollainen juttu tietysti heittää todella suuren varjon sen väitteen päälle, että Israel oli Gazassa taistelemassa terroria vastaan, tai Israelin hallituksen jatkuville väitteille siitä, että et Israel oli erittäin huolissaan mahdollisista siviilivahingoista tai tarpeettomasta tuhoamisesta. Ja kaikki vakuutukset siitä, että Israel olisi halunnut vaan suorittaa todella sotilaallisesti kliinisen tai siistin operaation. Nämäkin tässäkin juttutuokiossa esiin tulleet yksityiskohdat on ihan huomionarvoisia siitäkin syystä, että Gazan sota-terminä on vakiintunut. Ja se on se erisnimi, jonka mukaan nämä 22 päivää tunnetaan. Suomessa media käytti tästä termiä Gazan sota ja englanniksi käytettiin termiä Gazan war. Ja jos halutaan puhua jonkinlaista historiankirjoituksen oikeellisuudesta tai faktuaalisuudesta, niin tällaista termiä kuin Gazan sota on todella vaikea niellä pureksimatta. Ja lisäksi Israel teki sen, mitä Israel teki, niin koko maailman edessä, ja vaikka Israel pyrki rajoittamaan ja rajoitti onnistuneesti, huomattavasti rajoitti itse asiassa journalistien, toimittajien, mediatyöntekijöiden määrää Gazassa tämän tapahtuneen aikana, niin siellä silti oli paljon kansainvälisiä toimijoita, siellä oli itsenäisiä palestinalaisia ihmisoikeusjärjestöjä ja itsenäistä palestinalaista mediaa, jotka ei ainoastaan ollut Hamasista riippumattomia, vaan lisäksi erittäin huonoissa väleissä Hamasin kanssa. Ja sen takia meillä on erittäin paljon pätevää, tieteelliset standardit täyttävää todistusaineistoa siitä, mitä todellisuudessa tapahtui. Englanniksi on alettu käyttää muun muassa semmoista termiä kuin The Gaza Massacre. Suomeksi käännettäisi varmaan Gazan massamurha. Tai tuhoaminen. Gazan tuhoaminen on mun mielestä aika pätevä kuvaus siitä, mitä tapahtui. Jotenkin tarjottaa huomattavia aineellisia vahinkoja ja huomattava määrä kuolleita siviilejä, haavoittuneita siviilejä. Et mitä termiä aletaankaan sitten käyttää tai mitä termiä pyritään vakiinnuttaan tämän Gazan sodan tai Gazan warin tilalle tai vähintäänkin rinnalle, niin on erityisen tärkeää, että tällaisen termin niin kuin Gazan sota ei anneta vakiintua, sillä yksinkertaisesti tällaiselle termille ei tässäkin esiin tulleiden faktojen valossa yksinkertaisesti ole minkälaisia perusteita. Lisäksi tässä voisi ehkä sanoa sen, että tämä, mitä Gazassa tapahtui, todella tapahtui. Siis tapahtui koko maailman silmien edessä, ja se tapahtui koko maailman silmien edessä sen takia, että siellä oli itsenäisiä toimijoita, kansallisia järjestöjä, itsenäisiä palestinalaisia tahoja, jotka raportoi joka päivä siitä, mitä
mitä tapahtuu. Huomattavaa myös, että Gazan saarto on jatkunut tämän tuhoamisen jälkeen edelleen. Ja Israel ei päästä Gazaan edes jälleen rakennusmateriaalia muuta kuin huomattavan poliittisen väännön jälkeen. Mutta tämä on tietysti aivan oma keskusteluaiheensa. Kiitos ajastanne.